Niin terve vaan. Nyt onkin sitten katsoja matkahuoltoa tässä. Eli matkahuollon kautta tuli Lehmosta paketti. Aukastanpas se. Mä oon tuot joulun seuvun oli tuolla. Jaa, joo, juu. Katsotaanpas mitä se on. Mitä se on, mitä se kustantaa. Minkä tauti. Eiköhän tämä kaunissa on tässä kullatussa paketissa. Lukitko tämä tästä? Niin on katsoja matkahuolto sitten. Perkele. Eiköhän tämä saisi mukavasti aavi tässä. Otetaan tätä lähtötä. Jaha, kortti on. Terve vuon, Metsäman. Tota on, joulukortti on vielä. Onkohan viimeinen tämän joulun joulukortti? Nythän on uusi vuosi. Huomenna ollaan jo uuden vuoden puolella. Hermo myräkkeä luppaillaan. Tuossa radiossa vasta kävin kirkolla, niin radiossa vasta, että tullut mahdoton myrsky. Niin, luveta, mutta saa lukea videolla. Terve vuon, Metsäman. En lähettänyt pulloa 3-2, vaan itse tehtyä joulusinappia purkillisen. Toivottavasti maistuu. No niin, kiitoksia. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Toivottaa nissiset Joensuusta. PS, mitä tarkoittaa oivapattessa? Oivapattessa tarkoittaa ehkäpä hyvinkin. Monessa yhteydessä on aina vastaillut tuota, tullut sitä käytettyä. PPS, sinappi on aika vahva. Noin, siinä on. Täytyy olla mitsupisi tämän muukin. Kiitän ketään. Kiitämme. Mikä sellainen pilttipuun Metsämanin joulusinappi. Niinpä on. Kisän ketalle on siinä. Nyt tämä onpa aika tiukka. Niin se sinapille se haisi. On aika ätäkkiä, kyllä. Kyllä se tuommoinen oikeastaan joitakin sinappia, jotka on hermomakkeita, niin ne ei ole oikein hyviä. Kyllä tämä kiitämme. Tämä makkaran kanssa syvä poikki. Kiitoksia sinne Lehmoon ja tuota Lehmosta tämä tuli. Lehmosta nissisille ja tuota. Eihän se Lehmo ei kovin etteellä ole. Tuollahan se on käteni osoittamassa suunnassa. Tuolla Joensuun luona on Lehmo. Kiitoksia. Ennen joulu on syvää joulusinapit poikki. Hyvä, mutta tämmöistä. Ja tosiaankin ollaan sitten jo huomenna niin uuden vuoden puolella. Siitä se vuosi lähtee kiertyy taas vuosi. Osaisiko kiinaksi sanoa? Kiitoksia ja näkemme. Katsotaanpas. Suomi, Kiina. Toisin päin. Kiitos. Näkemiin. Niin mitenkä tämä? Sinille Chai-chen. Chie-chie niitä chai-chen. Chie-chie niitä chai-chen. Niin. Chie-chie niitä chai-chen. Chie-chie niitä chai-chen.